Mä oon Jatta ja mä oon sairastunut borrelioosiin lapsena vuonna 1957. 58 alkuvuodesta sain jo vakavan munuaistulehduksen, olin sairaalassa 3 kuukautta. Sen jälkeen 59 olin myös sairaana ja siitä ajasta en tiedä enkä muista yhtään mitään. Vuonna 60 oli jo vaikeat kognitiiviset ongelmat, koulu ei enää sujunut. Sitten alkoi tulla nämä kaikilla tutut nivelvaivat, keuhkovaivat, päänsäryt, kaikki mahdolliset, mutta niistä nyt ei kannata niin pitkään puhua. Sairaus on vaikuttanut elämään monella tavalla. On paljon asioita, mitä en ole voinut tehdä, mutta on paljon asioita, joita olen myöskin tehnyt. Yleisesti on kutsuttu sisupussiksi ja sillä mä oon mennyt eteenpäin. Vuoteen 2003 asti pärjäsin melko hyvin, kunnes tuli sitten oikeanpuoleinen hermovaurio, joka vei liikuntakyvyn. Ja sen jälkeen olen vasta saanut ensimmäisiä borrelioosiin kohdistettuja hoitoja. Liikuntakyky on tosi hyvin parantunut, vaikka mä istunkin nyt tässä mukavasti pyörätuolissa. 6 vuoden aikana olen nyt saanut erilaisia antibioottihoitoja, jotka ovat paljon auttaneet voimaan paremmin, elämään borrelioosin kanssa helpommin. Ja toinen asia, mikä on tuonut iloa ja helpotusta elämään, on tämä borrelioosi-yhdistys, josta olen löytänyt hyviä ystäviä, ihania ihmisiä, jotka jaksaa päivittäin höpötellä mun kanssa.